Olemme tässä mittaamassa koivujen mahlasatoa. Tässä on tällainen pieni rannassa sijaitseva koivikko, jossa nyt toista vuotta mitataan, paljonko kolme eri kokoista koivua tuottaa mahlaa. Ja nyt on kausi jo edennyt aika pitkälle. Mahlasato on alkanut jo vähenemään näistä koivuista. Edellisen kerran tämä on mitattu 3 päivää sitten, tämä koivun tuottama mahla, ja nyt mitataan uudelleen. Tässä meillä on mittausämpäri, johon puusta tulee letku. Ja avataan se ämpäri. Näin. Ja kaadetaan mahla mitta-astiaan. Tämä on vielä ihan kirkasta, joka kertoo, että sen maku maltaan pitäisi olla vielä ihan hyvää. Ja nyt näemme, että mahlaa on tähän ämpäriin 3 päivässä tullut litra. Jotta astiat pysyy puhtaana, ja kaadetaan tämä tänne ämpäriin takaisin ja vaihdetaan tähän tilalle uusi ämpäri ja jätetään se valumaan tähän seuraavaa mittauskertaa varten. Ja tässä on kaikista isoin puu tässä, näistä 3 puusta tämä läpimitta on 35 senttiä. Ja nyt kun katsotaan tätä satoa kevään aikana, niin tämä puu on tähän saakka tuottanut noin 35 litraa, eli yllättävän vähän. Ja tässä meillä on koepuista pienin, tämän läpimitta on pikkusen päälle 20 senttiä. Ja katsotaanpa paljonko täältä on 3 päivässä tullut mahlaa. Täällä on hyvin vähän mahlaa. Tästä voi arvioida, että sitä on tullut 2 desilitraa ja mahla oli jo samentunutta, eli tämä nyt ei enää ole hyvän makusta eikä oikein kannata ottaa käyttöönkään. Eli kausi alkaa olla lopussa, tämä sameus on merkki siitä. Kaadetaan mahla pois. Tämä puu on tämän kevään aikana tuottanut vaan 12 litraa mahlaa. Ja viime keväänä tämä tuotti selkeästi enempi. Eli sen viime kevään aikainen sato oli semmoinen 45 litraa tästä puusta. Eli tämä kertoo sitä, että vuosien välillä on tässä mahlasatossakin aikamoista vaihtelua. Tämä tuotti heti niin kuin kauden alussa huhtikuun 5-8 päivä tuotti korkeimmat sadot. Ja sitten se rupesi, kun ilmat kylmeni, niin sitten se sato pieneni ja se ei ole sitten vironnut se sato oikeastaan sen jälkeen enää ollenkaan. On tuottanut vain 0,5 litraa. Tässä meillä on keskikokoinen koepuu, läpimitaltaan noin 30 senttiä ja tästä on niin kuin mahlan valuminen jo oikeastaan loppunut. Että viimeisin, mitä on kirjannut tänne ylös, niin huhtikuun 22. päivä on 2 desiä tullut ja sen jälkeen on oikeastaan ollut aika lailla nollaa. Ja tässä ei enää ole putkea eikä holkkiakaan paikalla, ihan pikkusen tuo reikä vielä kostuu, mutta sieltä ei juuri mahlaa. Kausi on ohi tässä ja tämän puun tämän vuoden sato on vain 7 litraa mahlaa.